Ja sitten avautui vähän niin kuin ehkä uudenlainen, oli vähän semmoinen niin kuin mietinnän paikka, että mitä haluan mun uralta. Ja päädyinkin sitten asiantuntijatehtävään, isoon pörssiyritykseen sekin. Ja olin siitä kovasti innostunut ja mietin niin kuin myös ehkä siltä kannalta, että on semmoista niin kuin erilaista vapautta kuin siinä johtajan tehtävässä. Mutta aika nopeasti sitten kuitenkin huomasin, että tämä ei nyt sitten ehkä ollutkaan ihan sitä, mitä mä halusin ja suorastaan sitten kaipasin myös niihin johtajan tehtäviin. Ja sitten aika hoiti vähän tätä asiaa mun puolesta, koska tuli muutosneuvottelut ja oli niin kuin heti siinä alusta asti selkeää, että oltiin liiketoimintaa siirtämässä toisaalle, että työt loppuu. Ja silloin mä päätin heti, kun ne muutosneuvottelut alkoi 29. päivä karkauspäivänä, niin mulla meni ehkä pari viikkoa, niin sitten otin Julia sinuun yhteyttä, laitoin viestiä, mulla oli siitä, olin saanut vinkkiä, että olet todella hyvä ja sun tiimi on todella hyvä ja lähdin sitten miettimään sitä, että miten sitä niin kuin uutta uraa lähtee niin kuin sitten hakemaan. Ja koin tietysti vähän, että kun olin tämmöiselle vähän sivupolulle lähtenyt, että miten niin kuin reilusti vielä 50-vuotiaana, niin miten voin vielä päästä tavallaan sille uralle nyt sitten, jonka todella totesin, että joka on se johtajan homma, on mun homma. Ja siitä se sitten lähti.